kaapataan tuosta kelfrin perään ja otetaan puita, otetaan, kun menisin sanoa, että puu ottaa, kun tuota lumia luo. Tuohon pannoon tuon levyn piälle, niin siinä levy pitää kääntää sitten vielä toisin pää. No vois kyllä käydä työntelemässä tuosta. Minä menin tuon koneen ensin, niin kävis noin, kun levy on niin työntelemässä nämä tästä tuon. Katsotaanpa lähtekö nyt kelfrikää. Joo. Minä käyn tien tuon tuonne, eläkää mä enkä minnekään kynnellään nämä porukalla.
vetää luuat tuolla Kelfrillä ja välillä vetää sen tuonne kassaan taavetti. Tässä kohta tuo auton lämmitysjohto on tuolla hangen sisällä tuo. Varovasti se perkata sitä pois. Veli kehveli. Thank you.
se reikä. Oli valhetta. Bensa tais jo saatana loppu. Tää lisätä bensoa vielä nämä sitten, kun se on paine. Nyt on bensoa paine. Thank you.
Yeah.
Jaha. Siitäpä se. Toivon ja rukoilin ja toivon, että olisi viimeinen lumenluntikerta tänä keväänä. En minä nyt kerran on luona silloin tuota. No sit varmaan kuukausi pari aikaa silloin. Kelfillässä, mutta se tehdään semmoisen mälli. Se kun se vettä siihen sattaa. Tai tullut katolta, niin tullut semmonen jäinen kumpanen. Takalevy ei sovi tuohon, ei saa ihan tuosta seinän varresta. Joo, nytpä se on sit. Tuossa vähän saa. Maybe next year tuossa.